Moikka! Mä oon Nita Taivalo ja Nuorten Väestöliitossa, ja tällä nettiluennolla tarkastellaan ihmissuhteiden moninaisuutta. No maailmassa on aina ollut paljon erilaisia ihmissuhdemalleja ja läheissuhdejärjestelyjä. Siihen, minkälaiseksi läheinen ihmissuhde muodostuu, vaikuttaa pitkälti yksilön omat tarpeet ja toiveet, mutta myös se, minkälaiset asenteet ja arvot ja normit yhteiskunnassa vaikuttaa kunakin ajanjaksona. Lisäksi oma läheisverkosto, kuten esimerkiksi kaverit, perhe, muut tärkeät ihmiset omassa elämässä, vaikuttaa paljolti siihen, minkälaiseksi omat läheiset suhteet ryhtyy pikkuhiljaa muodostumaan. Tärkeintä on tiedostaa, että jokaisella on oikeus päättää itse siitä, minkälaisessa läheissuhteessa haluaa olla, kenen kanssa haluaa seurustella. Ketään ei voi pakottaa sellaiseen suhteeseen, joka ei itsestä tunnu hyvältä ja sopivalta. Joskus suhteiden määrittely on vähän vaikeaa. Erilaisten termien käyttäminen ei aina välttämättä tavoita niitä lukuisia erilaisia tapoja, jolla ihmiset solmii suhteita toinen toisiinsa. Ja joskus voi tuntua siltä, että ne sanat, joita me käytetään tässä yhteiskunnassa kuvaamaan erilaisia suhteita, ei vaan yksinkertaisesti tunnu omilta. Samaan aikaan on kuitenkin hyvä ajatella niin, että erilaiset termit on työkaluja, jotka auttaa meitä ymmärtämään erilaisia suhdemuotoja ja joiden kautta me pystytään puhumaan siitä, minkälaisia suhteita ihmiset solmii toinen toisiinsa. Ihmisillä on myös tosi erilaisia tarpeita ja toiveita ihmissuhteiden solmimisen suhteen. Kaikille ihmisille ajatus esimerkiksi seurustelusta tai romanttisesta suhteesta siinä mielessä, mitä yhteiskunta sitä meille yleensä esittää ja tarjoilee, ei välttämättä tunnu omalta tai sellaiselta, johon itse haluaa osallistua. Jotkut ihmiset ei välttämättä tunne ollenkaan sitä sellaista romanttista mieltymystä muihin, mitä yleensä ajatellaan, että ihmiset tuntee, ja silloin voidaan puhua esimerkiksi aromanttisuudesta. Samaan aikaan on paljon ihmisiä, jotka ei välttämättä tunne seksuaalista vetoa muihin ja ei halua, että niissä heidän seurustelusuhteissaan on seksiä ollenkaan, erityisesti kumppaniseksiä, ja silloin voidaan puhua esimerkiksi aseksuaalisuudesta. Mutta näissä kummassakin tapauksissa henkilö voi kuitenkin tuntea monilla muilla tavoin merkityksellistä läheisyyttä muihin ihmisiin. Ja voi olla niin, että näiden ihmisten kohdalla niin läheissuhteet toteutuukin esimerkiksi jonkinlaisina ei-seksuaalisina tai ei-romanttisina intiimisuhteina tai esimerkiksi kaverisuhteina. No sitten jos tarkastellaan, että mitä erilaisia ihmissuhdemalleja on olemassa, niin varmaan se, joka näkyy meidän yhteiskunnassa kaikista eniten ja joka on ehkä kaikista tunnetuin, on tietysti monogamia, eli kahden ihmisen muodostama suljettu parisuhde. Suljetulla tarkoitetaan sitä, että suhteessa olevat henkilöt ei halua, että kummallakaan on esimerkiksi rakkaudellisia, romanttisia tai seksuaalisia suhteita muiden aikuisten kanssa. Monogamia on monelle hyvä tapa olla suhteessa, ja se on tosi ok. Mutta samaan aikaan on hyvä tiedostaa, että on paljon ihmisiä, jotka ajattelee, että monogamia ei sovi heille, ja yhtä lailla se on ok. Ja usein monogamiaa kyseenalaistetaan tai haastetaankin sen takia, että ajatellaan, että yksi ihminen ei mitenkään voi vastata kaikkiin ihmisen tarpeisiin koko sen seurusteluajan tai saati sitten koko elämän ajan. No sitten muita erilaisia ihmissuhdemalleja voi olla esimerkiksi se, että henkilöllä on samaan aikaan useita pitkäkestoisia, rakkaudellisia ja siten merkityksellisiä suhteita muihin ihmisiin. Silloin voidaan puhua esimerkiksi polyamoriasta. Polyamoria sanana tulee kreikan kielen sanoista poly ja amor, jotka yhdessä tarkoittaa useaa rakkautta. Ja se käytännössä toimiikin niin, että ihmisellä voi olla yksi tai kaksi tai kolme tai useampia kumppaneita. Ja joskus nämä henkilökumppanit voi myös seurustella keskenään, mutta ei aina. Polyamorisissa suhteissa voidaan esimerkiksi asua yhdessä kaikki saman katon alla, mutta vastaavasti voi olla myös niin, että asutaan erillään tai ollaan etäsuhteessa tai toteutetaan sitä suhdetta jollain toisella tavalla. Käytännössä ei ole olemassa yhtä oikeaa tapaa olla polyamorinen ja jokainen toteuttaa polyamoria sillä tavalla, joka tuntuu itsestä parhaalta. No yhtä lailla joskus voi olla niin, että parisuhteessa olevat ihmiset sopii keskenään, että he on avoimia sille, että kummallakin on seksuaalisia suhteita myös muiden ihmisten kanssa. Ja silloin aika usein puhutaan avoimista suhteista.
Avoimeen suhteeseen voidaan ryhtyä esimerkiksi sen takia, että osapuolet haluaa vain toteuttaa erilaisia asioita muiden ihmisten kanssa. Eli rakkaus, läheisyys ja semmoinen emotionaalinen vetovoima halutaan säilyttää siinä parisuhteessa, mutta samaan aikaan halutaan kuitenkin harrastaa seksiä myös muiden ihmisten kanssa. Ja joskus nämä seksisuhteet voi olla kertaluontoisia tai satunnaisia, niin että kumpikin harrastaa seksiä tahoillaan muiden ihmisten kanssa. Mutta joskus pariskunnille voi olla tärkeää, että se seksikokemus muiden kanssa on yhteinen. Ja silloin saatetaan halua esimerkiksi osallistua erilaisiin tilaisuuksiin tai tapahtumiin. Ja tällaisista harrastuksista aika usein puhutaan swingauksena, josta Suomessa käytetään joskus myös vaihtoehtoista termiä parinvaihto. No sitten joidenkin ihmisten lähestyminen ihmissuhteisiin on erilaisia kategorioita, hierarkioita ja määritelmiä kyseenalaistavaa, ja silloin voidaan puhua ihmissuhdeanarkismista. Ihmissuhdeanarkismi on 2000-luvun puolivälissä ruotsalaisen aktivisti Andy Nurgrenin luoma käsite, ja sen keskiössä on ajatus siitä, että läheisten ihmissuhteiden tulisi antaa muodostua sellaiseksi, kun ne on muodostuakseen, ilman että niitä pyritään väkisin asettamaan joihinkin yhteiskunnan antamiin valmiisiin kategorioihin. Eli käytännössä esimerkiksi avioliittoa tai avoliittoa tai seurustelua ei nähdä tärkeämpänä tai merkityksellisempänä kuin vaikka kaverisuhteita tai muita platonisia suhteita. Näin ollen esimerkiksi biologista perhettä tai avioliittoperhettä tärkeämmäksi muodostuu ne omat itse valitsemat suhteet ja se oma itse rakennettu perhe, joka voi koostua hyvin moninaisista läheissuhteista ja hyvin monista erilaisista ihmisistä. Eli yhteenvetona voidaan todeta, että on olemassa lukuisia erilaisia tapoja olla läheissuhteessa muihin ihmisiin, ja jos jokin erilainen ihmissuhdemalli on jäänyt tällä nettiluennolla mainitsematta, niin se ei tarkoita sitä, että se ei olisi ihan yhtä hyvä ja ok ja sallittu kuin kaikki muut. Tärkeintä on muistaa, että hyvässä läheissuhteessa jokaisella osapuolella on suostumus siihen suhteeseen ja mahdollisuudet vaikuttaa siihen, minkälaiseksi se suhdemuoto oikein sitten rakentuu. Onkin tärkeää jutella sekä omista että sen suhteen rajoista oman kumppanin tai kumppaneiden kanssa. Läheiset ihmissuhteet voi tosiaan muodostua samaa tai eri sukupuolta olevien ihmisten välillä. Suhteessa voi olla seksiä tai voi olla, että niissä ei ole seksiä. Ne voi olla romanttisia tai ei-romanttisia. Ja ne voi muodostua yhden tai kahden tai useamman ihmisen välille. Hyvässä läheissuhteessa osapuolet pystyvät kommunikoimaan omista tarpeistaan turvallisesti, ja hyviä elementtejä läheiselle ihmissuhteelle onkin tasa-arvo, yhdenvertaisuus, luottamus, turvallisuus ja se, että kaikilla osapuolilla on yhtäläiset mahdollisuudet vaikuttaa siihen, mitä siltä suhteelta oikein haluaa. Kiitos, että katsoit tämän nettiluennon ihmissuhteiden moninaisuudesta. Jos haluat lukea lisää seksistä, seksuaalisuudesta, ihmissuhteista, murrosiästä tai muusta nuorten seksuaalisuuteen liittyvästä, tuu tutustumaan Nuorten Väestöliiton verkkosivuihin. Ne löytyy osoitteesta väestoliitto.fi/nuoret. Siellä meillä on runsaasti tietoartikkeleita, videoita, nettitestejä. Tuu myös seuraamaan meitä TikTokiin ja Instagramiin. Instagramissa meidät löydät nimellä Nuorten Väestöliitto, TikTokista nimellä Väestöliitto. Nähdään taas seuraavalla videolla. Moikka!